Tää on hyvä kärri. Tehokas moottori. Älä nyt silti aja niin kovaa. Tää kokeilla paljon tää kulkee. Mastuva. Voi helvetti. Näitkö se lentäjässä? Voi perkele! Hei. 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 Miten sille kävi? Täytyy ottaa kuvat ensin. Entäs sä? Huimaako? Sattuuko johonkin? No itse asiassa niskat on kyllä aika kipeät. Se on parempi tarkistaa. No me tuodaan. Sitten tuli. Mitä Roomeo voi? Mä en tiedä, se on tutkimuksessa, en niin suostunut kertoa mitään. Mitä tapahtuu? No Kari soitti ja käski tulla tänne. Nyt mä en ole nähnyt Kari enkä Roomeo. Oho. Kari! Ajettiin Roomeon kanssa kolari. Se tuotiin tajuttomana tänne. Millä autolla te ajoitte? Kenen auto se oli? Te pöllitte sen auton. Voi helvetti teidän kanssa. No niin, mennään sitten. Mä selitän vielä kaiken. Onks Julia vihanen mulle? Yrittää olla olematta, mutta ootappas vaan, kun vähän paranet, niin se myös on turpaa. Mä näin Karin. Oliko se ok? Joo. Ja matkalla poliisiautoon. Mä sain Leenankin. Maija voi olla se luonnoneläinkin aikaa. Loistavaa. Kiitos. Mun taisi varmaan vähän selitellä teille näitä juttuja. Anna olla. Lepäät nyt vaan. Mä haluaisin kuulla kyllä yhden asian. No, Se autohan oli varastettu, eikö niin? Niin, veittekö te sen vai joku muu?